aivan mielenosoituksen. Mun nimi on Miina Kajos ja olen tätä ollut muun ison joukon kanssa järjestämässä. Mukavasti tänne on saatu jo, kuten häkeistä näkyy, niin suurimpaan osaan ihmisryhmiä edustettuna, joihin hallituksen leikkaukset kohdistuu. Täällä saa vapaasti käydä vuorollaan itselleen sopiviin häkkeihin istahtamassa, mutta kenenkään ei toki ole pakko, kun joku etukäteen kysyy, että onko pakko osallistua johonkin performanssiin, niin ei ole. Jokainen saa olla täällä ihan kuten mukavalta tuntuu. Ja vielä jos keksitte ihmisiä, joita voisitte tänne pyytää päivän mittaan käymään, koska täällä on tarkoitus peräti 4 astikin olla, niin kutsukaa ihmeessä. 11 eteenpäin pitäisi olla ruokaa tulossa, joten siinä on hyvä syy vaikka jollekulle tulla lounaalle käymään täällä. Ja meillä on täällä siis häkeissä mahdollisuus osallistua. Jokainen, joka tuntee kuuluvansa johonkin näistä häkeistä, niin saa istua sinne. Tässä ei pyydetä todistuksia tai muita siitä, että on oikeutettu tai mitään virallista valtuutusta ei tarvita. Täällä meillä häkeissä istuu ihan tavallisia ihmisiä. Ja lisäksi muistuttaisin myös, että jos tuntuu siltä yhtään, että haluaa jotain sanoa, niin mikki on vapaa. Ei kannata yhtään jättää sanomatta, vaan täällä voi käyttää puheenvuoron. Minä olen Tiina Sandberg. Olen tuon Miina Kajoksen kanssa tässä ollut värkkäämässä tätä. Mutta en puhu siitä projektista, vaan nyt haluan puhua lapsiperheiden asemasta ja siitä, miltä Sipilän leikkaukset näyttää lapsiperheen arjessa. Meillä on sellainen tilanne, että mulla on työpaikka ja miehellä ei ole työpaikkaa. Hän on tällä hetkellä kielikurssilla. Ja mikäli käy niin, että ihan oikeasti päivähoito-oikeutta rajataan, niin se tarkoittaa, että meillä toinen puolisoista ei sitten käy töissä. Se pieni mahdollisuus, mikä tähän asti on ollut, että voi ottaa jonkun keikkaduunin tai muun, niin se menee. Niin miettikää. Keneltä se on pois ja minkälaisilta ihmisiltä? Ei ainakaan niiltä, joita noi ministeriöt ja EKP:t ja muut edustaa. Niille tämä ei ole ongelma. Niillä on tarpeeksi rahaa tai sitten niillä on vakiduunit. Ei ole mikään ongelma. Mutta meille ihan tavallisille ihmisille, jotka kuitenkin haluttaisi käydä töissä, haluttaisi saada vähän enemmän rahaa, että olisi pikkusen liikkumavaraa, meille se tarkoittaa, että me ei voida. Taas kerran leikataan sieltä, missä se sattuu kaikkein eniten. Eikö hävetä hallitusta? Eikö ihan oikeasti nyt niin kuin ole mitään rajaa siinä, miten paljon voi niiltä ihmisiltä viedä, joilta on jo viety? Minua rajoitetaan, en pidä rajoittamista. Mika! Se ikävä asia tässä nyt oli, että perjantaina sain alustavan tiedon poliisilta, että hallitus ei olekaan pitämässä budjettiriiheään täällä Säätytalolla, että me ollaan hiukan nyt väärässä paikassa, kun he ovatkin kesärannassa. Ja siitä vahvistus tuli vasta eilen alkuviikosta kansliastakaan tiedotuspuoli tietänyt mitään tästä siirrosta. Ja en voi kyllä välttyä siitä ajatukselta, etteikö tässä olisi jopa aika tietoisesti haluttu välttää ja heikentää tätä mielenosoitusta, koska tämä on perinteisesti budjettiriihi on ollut täällä ja nyt se ei sitten yhtäkkiä olekaan ja tosi lyhyellä varoitusajalla se siirto tapahtui ja tuntuu minusta aika paljon jopa tällaista kansalaisvaikuttamista halventavalta, että tämä näin vaan siirretään. Mutta ei anneta sen häiritä, vaan ollaan täällä nyt mahdollisimman näkyvästi ja äänekkäästi ja kiitoksia nyt teille, jotka olette tähän mennessä tulleet ja auttaneet kaikissa järjestelyissä.
Niin, sanahan on toki vapaa, että kaikki, jotka kokevat, että itsellä olisi jotain tässä yhteydessä mielekästä sanottavaa, niin tervetuloa vaan sanomaan. Joo, eli mä seison täällä tänään varsin monessa ominaisuudessa, ennen kaikkea ihmisenä, mutta mä seison täällä pienen erityislapsen yksinhuoltaja-äitinä, pitkäaikaissairaana, mielenterveyskuntoutujana, työkyvyttömyyseläkeläisenä. Ja täytyy sanoa, että olen seurannut aika kauhuissani tätä keskustelua, mitä nyt on mediassa käyty, ja näitä yhä rankemman kuulosia hallituksen kaavailemia leikkaustoimia. Se tuntuu kerta kaikkiaan kohtuuttomalta, että suunnilleen joka ikinen hallituksen kaavailemista leikkauksista kaatuu meidän pienen perheen harteille. Sen takia mä istun täällä häkissä tänään. Köyhyys on tosissaan sosiaalinen ja taloudellinen vankila kaikin puolin. Se eristää yhteiskunnasta, se syrjäyttää. Tänään, kun mä istun tuolla häkissä ja katson tuota säätytaloa, niin täytyy sanoa, että on aika tuttu tunne. Ikään kuin kaltereiden tapaa tulee katsottua niitä kauniita rakennuksia maailmaa, johon itsellä ei ole mitään pääsyä. Ja tämän takia mun mielestä tuntui aivan erityisen törkeältä ja loukkaavalta, että hallitus lyhyellä varoitusajalla ilmeisesti meidän mielenosoituksesta kuullessaan ottaa ja lähtee pakoon. Sulkee täysin korvansa siltä aidolta huolelta, joka meillä kansalaisilla on. Meidän leivästä, meidän toimeentulosta, meidän lapsista, suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan tulevaisuudesta. Kiitos.